Kiitoksia, herra puhemies. Kun tulen tuolta pohjoisesta Lapin kultamailta, on pakko käyttää pieni puheenvuoro tähän keskusteluun ja tähän aiheeseen liittyen. Aivan niin kuin täällä jo edustaja Essayah erinomaisessa puheenvuorossaan totesi, että syanidia käytetään tällä hetkellä kullan liuottamisessa ja se tapahtuu Suomessa suljetuissa prosesseissa. Kittilän kultakaivos, joka on kohtuullisen lähellä minun asuinpaikkaani, siellä tosiaankin yli 5000 kiloa vuodessa tuotetaan kultaa. Ja voi sanoa, että ongelmia ei ole ollut, koska on hoidettu sillä tavalla ympäristöasiat, että lainsäädäntö on ajantasalla ja prosessit ovat suljettuja ja jäämät tuhotaan. Siinä on myöskin teknologia. Ja tässä suhteessa varmaan on melkoisia eroja Euroopan maiden välillä ja uskon, että tässä meidän pitää tehdä yhteistyötä ja vaihtaa parhaita käytäntöjä. Toinen asia, mikä on tärkeää, nämä mikrobit, joita myös nyt käytetään, se on uusi innovaatio. Siihen pitää satsata myöskin tulevaisuudessa, että sitä kautta voidaan siirtyä vielä ympäristöystävällisempään ja tehokkaampaan muotoon tässä kullan liuottamisessa. Ja tässä meillä on yhteistä ponnistelua Euroopan laajuisesti, että voidaan jatkaa kaivostoimintaa ympäristöhuomioon ottaen kestävällä tavalla.